Tembasaaren lenkko on yksi harvoista menestystarinoista uhanalaisten eläinlajien suojelussa. Tämä suurikokoinen hedelmälepakko elää nimensä mukaisesti ainoastaan Pemban saarella Tansanian Zanzibarissa. Parikymmentä vuotta sitten lepakkolaji oli sukupuuton partaalla, mutta sen kanta on saatu elvytettyä paikallisten yhteisöjen ja kansainvälisten järjestöjen yhteisponnistuksiin. Lähellä Pemban pääkaupunkia Tsake-Tsakea sijaitsee pieni Mieniolen kylä. Kyläläiset havahtuivat lepakon uhanalaisuuteen 90-luvun alussa. Lepakkoa suojelemaan perustettiin Kidiken luonnonsuojeluyhdistys, joka sai nimensä lepakoiden pesimäalueena toimivan metsän mukaan. We start to conserve 100 flying frogs and then we have more than 4000 flying frogs. Kidiken luonnonsuojeluyhdistyksen puheenjohtaja Kombo Ali Hamad on itsekin kotoisin Mieniolen kylästä ja palasi sinne eläkkeelle jäätyään työskennelläkseen Kidiken hyväksi. Hän on nähnyt ajan kuluessa tapahtuneen muutoksen kyläläisten suhtautumisessa lepakoihin. Yhdistys on levittänyt tietoa lepakoiden hyödyistä, kuten niiden merkityksestä kasvien pölyttäjinä ja siementen levittäjinä sekä lannoitteen tuottajina. Siihen saakka kyläläiset, kuten muutkin Pemban asukkaat, olivat metsästäneet lepakoita niiden maukkaan lihan vuoksi. Lepakkokannan romahtamisen syynä oli metsästyksen ohella metsien hävittäminen. People have changed. Now they are all they are looking at foxes as their friends. We stop hunting, we stop eating the bees to help us because as I have told you that they said planting trees and also we get money from the tourists who come to see the bugs. Ali Hamad on toiminut aktiivisesti Kidiken toiminnan laajentamiseksi ja uudistamiseksi. Lepakoiden suojelusta aloittaneen yhdistyksen ympärille on kehittynyt pienimuotoinen ekoturismiprojekti. Turisteille tarjotaan sekä luonto- että kulttuurielämyksiä. Lepakoiden elämään tutustumisen lisäksi turisti pääsee vaikkapa kokeilemaan kalastamista kyläläisten kanssa tai perehtymään paikallisen perinneruuan ponden valmistukseen. Kidiken edistämä ekoturismi hyödyttääkin yhä useampaa kyläläistä ja tuo tuloja myös kylän naisille. Naiset myyvät vierailijoille valmistamiaan koruja ja muita käsitöitä. Turismista saaduilla tuloilla on muun muassa istutettu puita, laajennettu suojeltua metsäaluetta, suojeltu mangrovekasvustoa erosion estämiseksi sekä hankittu sähköt kylän moskeijaan. Kyläläiset ovat ylpeitä omasta kulttuuristaan ja turismi on antanut hyvän syyn muuten kuolemassa olleiden perinteiden vaalimiseen ja elvyttämiseen. We hope at the future to have a Mieniolen which have a good environment. Mieniolen will be also get to get a good environment to have many flying foxes to have many things or to keep our culture not destroyed by the guests or by the tourists and also expect to get more guests here to look for flying fox and other things we will think to do on this land. In order to improve our village, to reduct your poverty in our village. So, thank you very much.